katsojat! Tänä lauantai-iltana arvomme nytten inspiroimme tällaisen pienen kassikisa-arvonnan. Tässä minulla on Onnetar, hieman kuumeinen ja väsynyt sellainen, mutta virallisena valvojana meillä tänään toimii Laura Seppälä. Aivan, eli arvonta suoritetaan tällaisin perustein. Olemme sieltä blogista osanottajien nimet ottaneet tänne ylös ja tänne kupongeille heidän onnen numeronsa laittaneet ja arvomme yhden voittajan, jolle lähtee nyt sitten, oliko tämä hemmottelupaketti vai minkälainen meillä? Se oli seikkailupaketti. Seikkailupaketti. Seuraavissa arvonnoissa on sitten erilaisia teemoja inspiroituna yhdessä kollegoiden kanssa ja olepas hyvä Onnetar, sieltä annappa tulla. Mikä on numero? 7. Ja numerolla 7 voittaja on Heidi Serlo Ouluseudun ammattikorkeakoulusta. Onnittelut Serlokille sinne paikan päälle. Täältä lähtee sitten. Kiitoksia. Pakettia.